No niin, hei. Sä sanot tässä ja mä ajattelin eilen, että mä en jaksa tehdä videota, koska se ei poikennu mitenkään tavallisesta. Siis söin sitä ruokaa, mitä mulla oli valmiina jääkaapissa. Ja tänään mä ajattelin, että mä tekisin kaksi lyhyttä videota, että tässä mä vähän höpötän, niin sit seuraavassa mä voisin pikkusen näyttää jotta mun ruoanlaitosta, koska mä ajattelin tehdä lihapullamassa. En sitten tiedä vaan, että muotoilenko ne lihapulliksi vai muotoilenko ne pihveiksi, mutta teen kuitenkin. Vähän semmoista. Tässä aamu on lähtenyt käyntiin tiskaamisen aloittamisella ja kissahiekkojen puhistamisella. Hampaiden pesulla. En ole vielä ehtinyt syödä aamupallaa osaksi sen takia, että kaikki kulhot on nyt likaisena, että pitää varmaan keksiä jonkinlainen muu aamupala. Se vähän ärsyttää, että heijastaa linsseihin kaikki tämmöiset tietsikkavalot niin sanotusti. Joo, no ei kai tässä mä otan sitten illemmalla toisen lyhyemmän videon ja ei kai siinä. Ja näin on ihan hyvin kai, että on tää toinen viikko lähtenyt käyntiin mehua. En ole vielä avannut. Maitoa en ostanut. Mä en yleensä, tai siis mä juon maitoa aika vähän muutenkin. Että ehkä se siihen aikaan oli tietenkin, ei tietty, että ihminen ei tarvi oikeastaan maitoa muuta kuin lapsena ja sitten vanhuksena. Vanhuksena sen takia, että ne on justiinsa, okei, miten mä selitän, siis se oli justiinsa se, että ne on jotenkin sinillä heikentynyt kaikki ne jutut, niin siksi nyt on pakko saada taas niin kuin sitä maitoa elimistöönsä. Mutta siihenkin on justiinsa, toiset on allergisia maidolle ja sitten on laktoosiintolerantekkyjä niin kuin minä, niin kaipa niillekin on sitten vaihtoehot. Sehän kalsiumihan se on siis se, mitä niin kuin vanhus tarvitsee. Että aikuinenhan ei oikeastaan tarvitse kuin silleen hyvin vähän. Niin sitten keksii muuta kuin se maito niin kuin lähteeksi. Mut joo, joo, katsotaanpa sitten illemmalla sitä toista ja moikson moi.